Nyt ollaan vastatuulisuoralla. Myötätuuleen olisi parasta treenata, mutta se ei aina ole mahdollista. Ja nyt kun tehtiin tämmönen pitkä jälki, niin ei riitä myötätuulisuoraa riittävästi. Ja ollaan hädätty vähän pulmiakin. Sitten vaan tulee tehtyä näitä eri suuntaan meneviä jälkiä. Itse asiassa nyt tulee oikealta, etuoikealta vähän, ei niinkään edestä päin suoraan. Nami löytyi sieltä. Jatkuu. Naama ylhäällä vähän välillä. Katsellaan muita juttuja. Mä sieltä kuulun mitä ääniä edestä. Useampi nami peräkkäin. Vähän enemmän palkkaa.